yllä kansi. Kysymystä vartin sinulla voi olla hyti, joka aukaa vanhaan laivaan muotoisen hostelin yläkerrokseen. Suuri nelikulmainen senky, kun taas uuden omaisuus, mutta ne katos tetin aina, koska täydellä nopeudella se ei olisi voinut olla kätevää, vaikka se olisikin turvallinen, minkä tahansa aluksella pysyvän ylimmällä kannella. Odotaessamme vietimme aika ylimmän kannen rakentamiselle, koska heti painolaatin yläpuolella.